3,3. Me luulen, että tämä on oikein hyvä asetus. Vanha hyvä asetus. Joo, päivä. Piti käydä panoksia tekemään tässä. Pitää päästä ensi viikolla vähän ampumaan. Alkaa tuo metästyshommat painamaan päälle. Tännähän se lankomieskin jo läks sulukavalle aloittelemaan, sillä Kammolan miehet aloitti jo tänään jahtihommat. Ja me aloitellaan sitten vasta ensi viikolla, viikonloppuna lauantaina. On ollut iät ajat sellainen tapa, että 15. päivä tai lokakuun puolessa välissä on meillä alkanut. Ja saa nähdä, miten pitkään sitä jatkuu. Nyt oli 4+4 on luvat tälle syksylle ja yhteisluvassa kun ollaan, niin saattapi olla, että tulee noita lisää lupia sitten vielä siihen muutama sinne. Kun meillä on ollut aika vahva tuo kanta niillä meidän alueilla. Ja koskahan mennyt niin, että viime vuonna taidettiin ampua se 4+4 ja olisiko mennyt 7 päivänä oltiin jahtihommissa ja se oli kyllä, ja osa oli kyllä vaijaita päiviä, kun ei kehannut kaikkia ampua. Hetkinen, onkos mulla avattua tuolla? Joo, ei kehannut kaikkia, tai piti aina lopettaa, pitää taukova, kun mä käyn sille, että paljon kun ampuu yhtenä päivänä, niin sit se on hitommonen homma, se palotteluhommat siellä, että niin otettiin aina, jos sattuu vaikka lahvantanakin jo se 3 tulemaan, niin se oli sit saman tien melkein sit siinä. Että nopeamminkin oltais kyllä todennäköisesti saatu vielä jahti päätökseen, mutta ei käyty ahnehtimaan. Joo. Tässähän on minä olen käyttänyt tätä VV-130. Iät ajat. Ja tämä on ollut minun mielestä tähän 4570, niin tämä on ollut ihan hyvä. Paljon on tullut aina tutut miehet kettullut tuolla, että osta kunnon latauslaitteet, että saat nopeasti tehtyä 1000 paukkuu tai 500 paukkuu. Ja no, mie en ole jos tässä nyt vaikka sen vuositasolla ampuu vaikka 200 laukaustakin, niin se on jo aika paljon. Että yleensä on tullut käytyä ampumassa sellainen 25 laukausta ehkä. Sanotaan, että 20 noin 30 laukaukseen on aina se, mitä sillä yhtenä päivänä tai iltana kehtaa ampuu. No, semmoisia hyviä keskittyneitä laukauksia ja tilanteen mukaisia ammuntoja. Niin voihan niitä 10 satseja sieltä 7-5 vakiomatkalta vedellä aina. Mutta minä en usko, että se nyt, tai minä en ainakaan huomannut, että siitä olisi nyt sitten ihan tolkuttoman paljon ollut apua. Että mieluummin ampuu vähän vähemmän ja sitten semmosia, mihin oikeasti keskittyminen piisaa siihen hommaan. Että ei mene sitten ihan suotta semmoiseksi vaan hillittömäksi tulittamiseksi se ampuminen. Ja kyllä mä sanoin, että kohtalaisen hyvin on niin kun ampumiset onnistunut. Tietysti pahinkoja sattuu aina, alalla kuin alalla ja hommassa kuin hommassa, että on ihmisiä, jotka
ovat ampuneet ohi ja ovat ihmisiä, jotka eivät vielä ole ampuneet ohi. Mutta aivan takulla se päivä tulee, että se ohilaukaus sillä metässäkin napsahtaa. Sille ei voi mitään. Joo. Tämmönen savotta. Eli nyt mietin sen 50 paukkua. 50 paukkua tässä ja pääsen sitten ensi viikolla vielä. Vois muutamana päivänä käydä boksauttamassa, niin saa viime hetken tuntuman. Ja sitten melkein olisi se hyvä käydä pitkin kautta, jos se vaikka pitkittyy, että käypi kesällä ampumassa. Sitten käy vähän syksyllä ampumassa, sitten jahtihommat alkaa, sitten saattaa tulla pitkäkin tauko siihen, että ei niinku ammu. Vaikka metsästys aikaa kuumimmillaan, silloinhan se pitäisi just olla se aseen käsittely ja se ampumataidon, niin ihan niinku kauden huippuluokkaa. Ja sitten se voi olla, että siihen ihmisille tulee pitkäkin tauko. Toki sitä kun on tehnyt vuosikymmenet, niin vähän vähemmälläkin ampumisella se ampumataito siellä säilyy yllä. Noin, jos en niinku 10. Pannaanpas pikkasen vielä. Tähän on tehnyt semmoisen huomion tähän annostelijaan, että se pikkusen, ihan pikkusen heittää, kun tuo vaihtelee tuo. Jos tänne laittaa ihan täyteen, niin se pikkasen heittää se. Et tietysti kun minä haluan tehdä just jämptilleen, siis ei todennäköisesti haittaisi tai vaikuttaisi tuohon ampumiseen millään lailla, mutta nämä on tällaisia omituisia juttuja nämä hommat. Mutta taas tuosta vielä yksi otanta. Ei ole koskaan käynyt sille, että olisi heittänyt tämä. Mutta otetaan tuosta nyt vielä yksi otanta. Kipataan tonne kuppi. Kyllä se on just eikä meleekin. Aivan loistava hyvä. Kolme pilkku kaksi ysi kasi, niin se on aika lähellä 3.3. Noin. Ja jokainen jyvä talteen. Pannaanpas tuokin. Noin. Muutama vielä. Sitten päästään lyömään siihen tuo luotiohtaan. Minä olen käyttänyt nyt viime vuodet tuommoisia slovenialaisia, koska ne oli vain slovakialaisia. Jommin kummin, en muista. Tuommoisia muovipinnotteisia luoteja. Ja ne on ollut kyllä minun mielestä ihan hyviä. Että eli siellähän on toi Woodladen luoti mulla, millä ammun sitten tuolla metässä ja niinku kohdeelukkaa, ja sitten täällä on tällaisia namusia, näitä voi vaikka täällä syöpötellä, nämä on niin ihanan näköisiä. Tällaisia näkyykö, näin en tiedä näkyykö, täällä tällaisia. Niin tällaisia mötkylöitä, niin tässä on tämmönen muovipinnote. Ja nämä on aika liukkaita tuolla piipussa, ja sitten ne ei minun mielestä ne ei niinku sotke. Pysyy tuo piippu aika puhtana, se ei niinku sitä likaa. Ja sitten noita Woodladen luotaja oli, missäs niitä nyt oli, tuo. Oho. Näitä ei enää paljon olekaan, nyt tullut niin paljon ammuttua, että nämä on sitten tämmösiä pötkylöitä. Mutta näitä mulla on nyt, no mettäpaukkuja on kyllä vielä. Vähän toista kymmentä. Sitten on jäänyt jotakin. Nää on tämmönen Archipelago pulletsia ja näitä on, nää on niinkun
Nämä on pikkasen köykäisempiä. Nämä, en tiedä näkyykö siitä, pannaan tuohon noin. Ja tota, näitä on nyt jäänyt, minä näillä silloin ammuin aikanaan, mutta sitten löytyi tuo vähän painavampi luoti, niin tota, näitä on jäänyt. Jos joku haluaa, niin voisi vaikka laittaa sinne, ottaa yhteyttä, niin katsotaan näille joku hyvä hinta. Näitä on täyspaketillinen tässä, en tiedä montako kappaletta näitä lie on, mutta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, olisiko siinä 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Siinä voisi olla 25 kappaletta tuossa. Monta siihen menee? 1, 2, 3, 4, 5. Olisiko siinä? On siinä yli 100 kappaletta. Ne on vähän tolleen sikisokin tuossa saattaa olla, mutta. Siinä mä sanoisin, että saan ja saan 50 luodin väliin. Mutta nämä oli hyviä luoteja kanssa, mutta nämä on pikkasen köykäisempiä, niin me kun nyt ammun tuon pahvi ja mettäpaukku on saman painoinen, niin se menee mukavasti samalla kohistuksilla. Ei joudu ainakaan kohistelemaan sitten sen tautta uudelleen. Mutta nämä on jäänyt nyt ampumatta ja näitä olisi, jos joku haluaa pikkasen köykäisempää luotia 4-5-70, niin täältä löytyisi. Täältä löytyisi. Kyllä. Nyt se on alettava pistämään luotia ohta. Joo, sittenhän se olisi pantava tästä vaan tuota. Mötikkää sisälle ja sieltä se pötkylä tuli. Tässä kannamme on anna yleensä alkuun ja jossain välissä vielä kokeilu, että tuo oikeasti oikein mittainen. Ja tämähän on 64,3. 64,3 on tämän mitta. Ja 64,77 on maksimimitta. Mitä saisi tehdä. Noin. Tätä kun ei nyt niin paljon tee aina vuositasolla, niin ei ole semmoista ihan huippuhyvää tatsia tähän. Joo, sieltä laittokin äsken lankomies viestiä kyseli, että mitenkäs se on jahti lähtenyt tänään alko. Kammolan miehillä jahti, niin tota Simppa pisti viestiä, että luvat käytetty. Se oli nopea. Yhden päivän jahtihomma. Saa nähdä, tuleeko heille tuota lisää lupia vielä tässä nyt. Mutta se taisi olla vasta sitten ensi kuun puolella ne lisäluvat sitten jaossa. Mutta tuota, no. Se oli nopeeta kyllä, joo. Mie luulen, että meillä ei ihan niin nopeasti tuo homma. Mene. Saa nähdä, pääseekö tänä syksynä ampumaan. Mie onkin aika paljon tuota päässyt nyt ampumaan viime vuosina. Koskahan me niin kuin edellisenä kolmenakin vuotena, niin yhteensä 8 ampuneet. Ne on tullut nyt paljon. Se voi olla, että nyt onkin sitten 0 vuosit ees. Pojillekin on koettanut sanoa, että sekin vuosi vielä koittaa, kun niitä ei ees nähdä niitä elukoita. Toivottavasti nyt jotakin ees pojat näkisin. Pysyisi mielenkiinto. Noilla pikkumetästäjillä tuossa hommassa. No niin.
siinäpä ne nyt on. Pötkylät oottamassa. Tuota niin. Penkkaan pääsyä. Kyllä. Nätin näköisiä jötkylöitä. Sitten yksi juttu pitää vielä laittaa tänne. Onks mulla kynnää täällä ensin? Tuossa. Elikkä tota lataukset. Eli näähän oli nyt niinku täysin uusia. Annapas tuohon. Ykkönen. Eli ensimmäinen lataus. Ja mikäs päivä se tänään? Onko tänään 8. päivä? 8.10.22. Eli tuota, minä olen aina laittanut tällä tavalla tänne muistiin, että montako latausta on näillekin hylsyille tehty. Ja nyt, kun ne jää tuonne vuodeksi, niin sitten kun niitä ottaa tuota kaapista, niin ei takuulla muista, että kuinka monesti ne on jo ladattu. Niin ei sitten käy silleen, että se katkiaisi tuo hylsy. Vaikkapa. Eli sehän alkaa tuosta, onkohan mulla tässä nyt yhtään vanhaa hylsy. Mit mie laitoin ne? Täällä on jo ammuttu ja... Eli tota, tämähän tämä 4570, niin mä huonosti nyt näkyy tästä. Mutta tästä kohtaa se, tässä on tämmönen kuppiosa. Tämä on umpiluuta, tämä alkupätkä täältä, ja tästä alkaa sitten tämä onttoosuus. Niin tämä 4570 hylsy alkaa tästä kohdalta jatkumaan. Ja tota, tietysti se on vähän sitä paineesta kiinni, että minkälaisella paineella ampuu, mutta tämä kohta alkaa tästä venymään. Ja sitten se, jos se liikaa pääsee venymään, että sillä ammutaan liikaa, niin se paksahtaa jostain näiltä kohin sitten poikki. Mulla on yksi hylsy on aikanaan silloin ensimmäisenä vuotena, kun tätä hommaa opettelin, niin mennyt poikki ja se, tota, se jäi tuonne pesään. Ja sitten piti patjakselle viiä, että otahan pois se sieltä. Kyllä, pannaanpas tuohon vielä, että... No enpä mie, kyllä minä en muista. Tämä on nyt oleellinen, että minä vuonna ja monesko lataus. Tota, ei mitään. Minä toivottelen Akujelpistä oikein hyviä jahtisyksyjä kaikille. Ja tota, pitäkähän maltti matkassa siellä, kun pyssyn kanssa liikutte tuolla metässä, että muistakee hyvin kahtoa se, mikä se on se eläin, mikä siellä liikkuu. Että onko se sallittu ja onko se edes eläin. Että ei käy niin, että sitten ampuu vahingossa sellaista kohdetta, mikä ei olisikaan ihan niin sallittu homma. Niin tota, aina voi jättää ampumatta ja sitten jälkikäteen sanoa, että no en ollut ihan saletti, että mikä se oli. Että se tunnistus pitää olla just eikä melkein. Sitten kun on tunnistanut kohde-eläimen, niin sitten vasta se tota, laukaus sinne lähtee. Toivotaan, että tänä syksynä ei enemmän sitten tule enää noita valitettavia vahinkolaukauksia siellä metsässä. Mutta oikein hyvää jahtikautta ja katsotaan loppuvuodesta sitten, miten on meidän väelläkin mennyt. Saa nähdä, jos siltä vaikka sitten saisi jonkunnäköisen jahtipätkän työstettyä. Kyllä, ei mitään. Kiitoksia tämän videon katselusta. Pistäkää kanavatilaukseen ja kommenttia tulemaan. Se on moi!